Tervehdys tuolla täällä ja tänään. Hyi, näyttääpä mun hiukset hirveältä. No, asian on helppo ratkaisu, nimittäin otetaan lakkipään, niin asiat paranee huomattavasti. Joo. Elikkäs tänään olisi tarkoitus tehdä 250 tilaajan spesiaali. Ja mä en oikein keksinyt mitään ideaa, että tuleeko vähän myös mulla nyt, jos se on tilaaja nytten, ottakas hetki. 259 tilaaja, joten aivan, siis tää kasvu mitä nyt tässä on ollut niin kuin lähipäivinä, se on aivan järkyttävän hienoa ja niin kuin nähdä, että tulee uusia ihmisiä mun kanavalla, se on niinku, mä oon niin haipeessa, siis vaikka se on vähän, mutta se on toisaalta niinku paljon verrattuna siihen, että niinku, mistä me lähdettiin nollista. Nyt ollaan tullut tähän. Mutta sitten tämän videon aiheeseen. Eli tilaaja special. Mulla on tässä, mistähän mä ottaisin tämän parhaimman näköisen, joka näyttää kamalimmalta. Tämmösiä lusikoita täynnä. No okei, ei läheskään täynnä, mutta siis siellä on niinku habanero tabasco. Ja habanero tabasco on mun kanavalla tuttu. Niinpä, se on tuttu. Ja tänään mä ajattelin roastata mut itteni. Eli mä roastaan itteni 5 kertaa. Ja mä oon yhden roastin keksinyt itse. Ja 4 muuta on mun kaveri Pate keksinyt. Ja Patella on ihan hyvä YouTube-kanava, ei paljon tilaajia, mutta kova äijä. Pistä se linkki ton deskiin, joten käykää ihmeessä kattoo. Mä otan siis aina yhden lusikallisen. Mä otan niinkun tommosen lusikan. Ja sitten mä rupean roastaan itteeni, joten saa nähdä mitä tästä tulee. No niin, nyt on roastauslasit päässä ja eiköhän mennä. Mä en näe näillä kyllä yhtään mitään. Ai. Mä oon niin sokkea, että tarvii silmälasista. Nyt näkee. Se on lusikka habanero tabascolla. Mä otan tän ja roastaan itteni. Tää hajoaa hirveä, mä vihaan tätä hajoa, mutta tästä lähtee. Tabasco. Okei, ensimmäinen roasti. Oot vitun tyhmä. Fuck. Ai, kun polttelee. Siinä oli eka roastaus ja sitten mennään suoraan toiseen. Tuo eka oli mun keksimä. Se oli aika hyvä, eiks mitä? Seuraava roasti on tämä lusikka. Tää on huono idea, mutta se mikä on tehty niin tehdään. Sä oot feilannut abortti, jonka syntymätodistus on anteeksi pyyntö kondomitehtaalta. En tiedä pitäisikö nauraa vai itkeä. Ei tässä mitään järkeä. Tästä tulee kuuma. Oi. Sitten 3. roasti, koska mä haluan, että nämä menee nopeasti ohi. Melkein niinku puoliväliin. Noniin. Sä oot niin vitun rumaa, että kun sun äiti heitti sut kouluun, niin se sai koululta valituksen roskaamisesta. Tää oli oikeesti hyvä Pate. Propsit sulle. Mutta tää mun videoidea ei ollut hyvä, mutta kiitos tilaille, niin pakko tehdä. Ai mä koskin mun sinna polttaa. Eiköhän mennä seuraavaan roastiin, koska tää on paljon mukavampi sitten kun se on ohi. 2 vielä jäljellä, joten hyvin tässä menee. Te ette tiedä kuinka paljon mun huulia polttaa kieltä sillä. Lähtee. Oi. Ei, nyt lähtee. Se on nyt vissiin 3. tiellä, kun siellä suurin osa vahingosta tapahtuu. Tää on oikeasti aika pahoja. Mut ei niin pahoja, mutta tapasko. Tämmöstä sitä joutuu tekemään täällä YouTubessa. Lapset, älkää YouTubetta. Oi, mun suuta polttaa. Nyt mä sain kasattua itteni tähän viimeiseen koitokseen ja mun suuta polttaa, mun kaikkea polttaa, mutta toi on viimeinen roasti, viimeinen lusikka. Me pystytään tähän yhdessä, vai mitä? Toismesta polttaa. Tästä lähtee.
5. rousti. Sun perse on kateellinen sun suulla siitä määrästä paskaa, mitä sieltä tulee. Aivan täydellinen rousti. Kiitos Pata näistä. Kiitos näistä tabaskoista. Joku, joka ne on nostanut. Mulla on hiki. Mulla on tuskahiki. Maha sattuu. Hyvä video. Eiköhän tää roustausvideot tässä. Kiitos kaikille tilaajille, jotka on tilannut mun kanavan nyt tähän mennessä. Tästä vielä lähdetään nousuun. Kiitos kaikille. Pysykää hyvinä tyyppeinä ja ihmisinä ja seuraavan kertaan. Morjes.